rakkaat katsojat, tervetuloa jälleen KY-shown pariin. Meillä on tänään taas uskomaton show. Hienot vieraat, uskomaton juontaja. Ja tietenkin meidän oma housebändimme A&A ja lahjomattomat kädet. Tänään viereeni istuvat muun muassa Aalto-yliopiston kauppakorkeakoulun dekaani, startup-yrittäjä sekä KY:n puheenjohtaja. Mursut. Aivan. Uudet mursut ovat jälleen aloittaneet opintonsa Töölön sydämessä. Opiskeluelämän alku on aina muutos elämässä ja hyppy kohti suurta tuntematonta. Onneksi olemme saaneet 5 vuoden himo-tutorilta Janilta parhaat vinkit opiskeluelämän aloittamiseen. Ole hyvä, Jan! Moi mursut! Mä oon Jan ja mä oon Kaapiksen tutori. Tässä on 10 vinkkiä opiskeluelämään. Tietojen luokassa paikan saa aina, kun odottaa kärsivällisesti. Sama kikka pätee myös lukusaleihin. Jätin aamusuihkun väliin. Luennolla kannattaa olla aktiivinen ja verkostoitua kaksin käsin. Haen vaihtelua opiskelijaruokaan lähikaupan pizzoista. Kahvinkin saa valintatalosta useita senttejä halvemmalla. Raflassa ruokaillessa piilotan ylimääräisiä kalapuikkoja pottumuusin alle. En ole jäänyt kiinni vielä kertaakaan. 5/5. Paras paikka torkahtaa salaa Kauppiksella on Nokia-salin takarivissä. Koilla parasta on kerhotoiminta. Itse toimin KY-pantin puheenjohtajana. Parhaat profiilikuvat otan salilla käydessäni. #kuumakundi. Koulutöiden tulostus on aikaa vievää puuhaa. Alakerran käytävällä saa kuitenkin printata rauhassa. Tervetuloa kyltereiksi mursut. Muistakaa käyttäytyä arvonne mukaisesti. Joka päivä. Joo, no niin. Mitkäs ovatkaan kokeneemman konkarin vinkit opiskeluelämän starttiin antaa meidän vakiostudiovieraamme Mentor Jimin kertoa. Jim, anna palaa. Ja numero 1. Muista, sinä vanhenet, mutta mursut ovat aina 19 vuotta. Numero 2. Läsnäolopakko on täysin myytti. Itse asiassa niin ovat myös palautukset. Kaikki esseet voit tilata suoraan internetistä. Numero 3. Muista, PowerPoint-esityksissä ulkonäkö on aina kaiken A ja O. Itse asiassa kaikki palautukset voit tehdä suoraan PowerPointilla. Word ja Excel romukoppaan siis. Numero 4. Jos joku ulkopuolinen kysyy painettasi, muista, se on aina rahoitus. Numero 5. Ryhmätöissä paras ystäväsi on aina aasialainen tutkinto-opiskelija. Todellakin. Mieshän puhuu pelkkää asiaa. Niin ne omatkin opiskelut päättyvät aikanaan.
Seuraavaksi luvassa on kyllä jotain aivan muuta, sillä studioon saapuu ihka aito mursu. Tervetuloa, mursu. No, miltäs nyt tuntuu aloittaa opiskelut liike-elämän aloilla? Niin, tehän olette viimeksi kunnostautuneet elokuvan saralla 9.10. Tikelon ensi-iltaan tulevassa elokuvassa Elämäni mursuna, eikö niin? Ja mennäänkin sitten katsomaan pätkä tuosta kyseisestä elokuvasta. Hei saiko sä tehtyä ne laskiksen harkat? No niin, se oli oikein tyylikästä, lähes arvokasta taidetta. Lähes yhtä mahtavia ovat seuraavat vieraamme. He tulevat suoraan kauppakorkeakoulun sydämestä, akateemisen maailman punaisilta matoilta, taskut täynnä mainetta ja mammonaa. Hyvät naiset ja herrat, saanko esitellä dekaanimme Ingmar Inkku Björkman sekä Matti Masa Majander Matador Pontius Pilatus orpojen kiduttaja pikkurikollinen kätilö Pohjola! Niin, tervetuloa arvon herrat. Kiitos. Tackars tack. Kiitos. Syksy on tulossa ja sen myötä uusi lukuvuosi. Minkälaiset tuulet siellä kauppakorkeakoulussa nyt oikein puhaltaa? Minun mielestäni meillä on good base, hyvä pohja, jatkaa samaan malliin Euroopan top business school, huippuyliopisto. Onko nyt niin, että esteet Aalto-yliopiston menestyksen tieltä on ikään kuin raivattu pois? Ei. Ei. Talouskasvuhan on kuitenkin välttämätöntä hyvinvoinnin edistämiseksi. Opiskelijoiden keskuudessahan olen lukenut palautteesta, minulla on luettu palaute olevani Kauppiksen Dumbledore, Toni Nykänen, osaan lentää ja taikoa. Istun silti useiden yritysten hallituksessa. Niin, no mitenkäs sitten tämä tulevaisuuden kaksinapainen toiminta Aallossa Töölön ja Otanien välillä, mitenkä se sitten niin kuin toimii? Minun mielestäni kaksinapaisuus, sillä on puolensa. Synergy, kompatibilitet, molemmat ovat hyvä juttu. Ne, mitkä molemmat? Niin siis talouskasvuhan syntyy siitä, kun vähäarvoisia raaka-aineita jalostetaan tuotteiksi, joilla ihmiset tyydyttävät tarpeitaan. Sehän on siten pohjimmiltaan jalostamista koskevien tuotteiden, ideoiden, lukumäärän ja osaamisen yhteys. Ei siis tavaramäärä. Verosäännökset, talouskasvu, 3G. Jos etsitään ulkomailta esimerkkiä, niin esimerkiksi INSEADssa, jossa olin opettamassa, opiskelijat kantoivat itse omasta oppimisestaan vastuun. Menestys vaatii yhteisiä haasteita, common obstacles. Niitä Otaniemestä löytyy. Minun mielestäni tästä ei tarvitse enää keskustella. No mitenkäs? No, kiitoksia arvon herrat haastattelusta. Meillä onkin seuraavaksi pientä raportin tynkää, ja tällä kertaa huolenaiheena on naisten asema tulevaisuuden Otaniemessä.
Ja nyt luoja ties monennetta kertaa otamme yhteyden Espooseen, jonka jälkeen viereemme astelee arvoisa KY:n puheenjohtaja. Mutta nyt, kuuleeko Espoo ja Otaniemi? Täällä Otaniemi, Ootnees. Taantuvan Suomen viimeinen toivo. 5000 tutkijaa ja tuhansia teknologiayrityksiä vain 15 minuutin päässä toisistaan. Täällä taistellaan viimeistä taistelua maailman globaalissa pyörteessä. Cleantech, innovaatio, startup. Nö. Tulevaisuudessa nämä idyllisen Espoon maakunnan Hakalundin kartanon viljelymaat ovat entistä enemmän keskiössä opetusministeriön salarakkaan Aalto-yliopiston siirtäessään toimintaansa tänne. Muutoksen tuulet puhaltavat, mutta myös pinnan alla kuohuu. Erityisesti Helsingin Aallonkauppiksessa nämä tuulet purevat erityisen syvään. Näiden marmoriseinien sisälle kätkemä toiminta jakaantuu kahtia, kun pääkaupunkiseudun kauppatieteiden kandidaattien opiskelijat lähtevät täältä pois. Muutos on toki aina hyvästä. Kuitenkin yksi asia herättää keskustelua ja pelkoakin, nimittäin naisen asema maskuliinisessa Otaniemessä. Pelottaako muutto Otaniemeen? Se on varmaan loistava mahdollisuus ja siellä haluaa kaikki kylttärit olla paikalla ja tulla olemaan siellä ihan täysillä. No lähinnä teekkareiden puolesta. Aina on hyvä pitää pieni pelko mielessä. Kyllä mä näen siinä hyviäkin puolia toisaalta. Että... No mitä ne hyvät puolet ovat? No... Mä uskon, että se on ihan kaikille aaltolaisille ja tietysti enemmän teekkarille mahdollisesti saa nyt meidät sinne. Joo, on siellä niitä saunoja. Ihan lyhyt sana-assosiaatio, niin mä sanon sulle sanan, sä sanot mitä tulee mieleen. Otaniemi. Teekkari. Teekkarit. Teekkarit. Puu. Teekkari. Puu. Onko teekkarinaisia oikeasti edes olemassa? No ei ole näkynyt kyllä. Viime aikoina on tehty muutamia näköhavaintoja. Riippuen killasta, kuulemma kemisteillä alkaa olla aika hyvä tilanne. Mä en tiedä miltä teekkarinainen näyttää. Luuletko, että Otaniemessä on mahdollisuuksia kyltärinaisille? No ainakin näin tilastoihmisenä ajattelisin, että siellä on ainakin varaa valita. Tarjonta ei kyllä missään määrin parane, mutta tarjonta saattaa helpottua. Kuinka käy, kun herkkään täysi-ikäisyyteen ehtineet uranaiset joutuvat sopeutumaan miesmarkkinoiden ylitarjontaan ja punatiilien sosiaaliseen tyhjiöön? Täällä Teekkarikylässä on ehditty harjoitella sosiaalista kanssakäymistä jo 60 vuoden ajan. Näiden punatiilisten solurakennusten katveeseen on jo vuosikymmenien ajan maalta saapunut melko lahjattomia, mutta tiedonnälkeisiä maalaispoikia. Sä opiskelet täällä Otaniemessä, niin mitä sä oikein opiskelet? Opiskelen geomatiikkaa. Bioinformaatioteknologiaa. Tietotekniikkaa. Elektroniikkaa, sähkötekniikkaa. Opiskelen tuotantotaloutta. Elektroniikka. Yhdyskunta- ja ympäristötekniikkaa. Okei, se on varmaan aika miesvaltainen ala, olettaisin. On, niin, näin on. On siellä naisiakin. Löytyy, ei pelkoa. Uskoisin jopa, että reilut 50% meidän opintolinjan opiskelijoista on naisia. Oot sä itse nähnyt naisia täällä? Muutamia, sanotaan lukuisia. Täällähän on kiva, kun täällä on niin paljon niitä poikia. Se on koko TKK on mitä 30% naisia ja muut miehiä, niin ei sitten kyllä tarjonta on aika suurta. No ehkä legendoissa aika usein mainitaan naiset, mutta harvemmin niitä oikeasti näkee. Suljetussa yhteiselossa erilaiset riitit, epäjumalahahmot ja muut poikaleikit ovat ottaneet ylivallan ja luoneet suorastaan hapettoman ympäristön naistoiminnalle. Voitaisiinpa jopa todeta, että täällä eletään puutteessa. Miten aiotteko te kaikki kolme nyt sitten menettää neitsyytenne kyltärinaiselle? Mikä ettei? En kommentoi. Onko täällä niin kuin tarpeeksi poikia sulle? No kyllä, mitä niitä on varmaan kuin 8000, niin ehkä se varmaan riittää muutamaksi vuodeksi ainakin. Miten siis käy, kun ensimmäisten kyltärinaisten korkokengät astuvat ulos Otaniemen metrosta? Löytävätkö ne kotinsa tekniikan kehdon hiljaisilta nurmilta? Sekoittaako nopea pariutumismarkkinoiden laadun kasvu alueen alkuasukkaiden päät?
Miltäs tuntuu, kun kylterinaiset eli kauppislaiset tulevat tänne Otaniemeen? Se on varmaan ihan toivottu lisät. Ihan mahtavaa, että saadaan vähän vaihtelua. Vaikka tietysti onhan ne kylteripojatkin ihan kivoja. Kyllä sellaista tietynlaista naisenergiaa tänne ehkä kaivataan lisää. Varmaan mahdollisuus meille, mutta ehkä uhka niille naisille. Loppuun voisi vielä tulla vapaa kommentti vaikka näille tuleville kyltereille, jotka tänne tulevat. Kansi olla silleen ehkä avoimin sylein ja sydämin. Hevosella pääsee ja rahalla saa. Sellainen juttu, mikä mulla täällä on tullut mieleen, niin täytyy vähän sillai ehkä löytää itse sellainen pieni jätkä. Älkää uskoko kaikkea, mitä Tupsulakkinen sanoo. Ei kannata pelätä hirveästi. Muistakaa ja pitäkää mielessä se, että tehdään yhteistä asiaa. Että ollaan osittain teekkareita ja kyltereitä ja taikkilaisia, mutta tehdään silti asioita yhdessä. Onko siis niin, että kauppiksen naiset löytävät vaikean kohtalonsa täältä Maarintalon loputtomista käytävistä ja tietokonefarmeista, jossa tällä hetkellä intialaiset insinöörin alut pakertavat todellisuudesta irtaantuneita ohjelmoinnin harkkojaan? Kuulemmeko jo nyt ajanverhon läpi tulevien naismursupolvien haamujen huudot täällä tulevissa kauppiksen tiloissa? Älkää! Kääntykää tai heitätte kaiken toivon pois! Alussa oli lehmät ja kartano. Sitten tulivat barbaarit tupsulakeissaan ja muokkasivat maan. Lopulta, kuten historiassa, oli vieraiden otettava valta ja sivistettävä kansa. Niin myös tänne Espoon Otaniemeen on vahvojen kauppisnaisten rakennettava valtakuntansa. Hengellisesti köyhät maalaispojat pannaan verolle ja jokainen yli 8 vuotta opiskellut passitetaan maitojunalla takaisin äidin helmoihin. Toiveajattelua. Kyllä. Tulevaisuudessa me naiset kuitenkin pitelemme käsissämme Otaniemen avaimia. Opiskeluaika on mahtavaa, mutta ei ikuista. Seuraavaksi edessä on työelämä. Mitä tapahtuukaan opiskelujen jälkeen? Työelämä. No ei mun mielestä työelämä juurikaan poikkea kouluajoista. Bileitä on vähemmän ja kavereita näkee vähemmän ja vapaa-aikaa on vähemmän ja tekemisen meininkiä on vähemmän. Mutta meillä on tosi hyvät printerit. Aivan! Seuraavaksi meillä onkin ilo ja kunnia saada paikalle jo valmistunut ekonomi, työelämän menestyjä, entinen KY-läinen ja startup-yrittäjä Tim Pienihuija. Joo, Jim, me ollaan puhuttu tänään aika paljon opiskeluajoista ja kauppiksesta. Miten sä koet, että sun oma aikas KY:llä on vaikuttanut sun nykyisen uraan? Joo, hei siis hipsterit nyt naamaruutuukin. Siis todellakin nämä KY-hommat, opiskelijaelämä, lähdette tosiaankin mukaan, soksat pois saman tien. Mut sit on nämä startup-jutut. Niinku nörtit vääntää PHP, angelit perään, sen jälkeen wada ja #exit scale. No, sit mennään uudestaan. Siinä oli niinku pöydässä meikäläinen, Mortensen, Westerbakka, Valtalomiksa. Ja Saku Tuominen tulee siihen kertoa meille. Tim, mitä sä nyt niinku just nyt itse teet? Hyvä kysymys. No siis me Gable Oys rakennetaan sellaista Windows-ekoympäristöön niinku B2B-platformiin appia, joka pystyy yhdistämään kauppia asiakkaaseen. Eli niinku asiakkaan kauppiaaseen. Tajusit sä? En. Siis sä? Niin. Niin. Joo, siis, no mä tein just itse asiassa Exitin Gable Oystä. Ja mistä puhuttiin? Niin siis missä firmassa sä nyt oot? No, Ego Partners Ltd. Me tehdään niinku infrakonsultoitin content-aggregaattori portaaliin. Ja siinä on meidän partnereina muun muassa... Puhutaan nyt, Tim, hetki KY:stä. Mitkä oli sun oman aikanaan niin sun KY:llä toimimisen parhaat puolet? No, naiset tietenkin. Mut siis nyt mursut tarkkana. Kato, kun KY:llä duunaa, niin pääsee tekemään oikeastaan ihan mitä vaan.
ja mahdollisuudet on rajattomat. Vähän niin kuin Steve Jobskin silloin heitti, että I want to put my dong in the universe. Ja te pääsette networkkaa kaikki teidän vuosikurssilaisten kanssa. Ja vähän niin kuin Jari Sarasvuokin silloin aikanaan, niin löytää se oman sisäisen sankarinsa. Niin, aivan. No mitäs neuvoja sulla on antaa nyt nuorille opiskelijoille, jotka etsii niiden ensimmäisiä alan duuneja, että minkälaista se työelämästä oikeastaan on? Ja hirvetä. Kannattaa olla oma-aloitteinen ja ahkera. Kaikille hyville tyypille löytyy mielekkäitä duuneja, jos vain laittaa vähän itseään peliin. Joo, kiitos Tim. No mutta Jim, mitä studion konkari? Voisitko heittää jotain pientä kikka kolmosta näille nuorille maitomasuille tulevaisuuden työelämästä? De passa. Meitse rupee kiskoon, sama tien. Numero 1. CV-suosittelijasi voivat olla täysin keksittyjä hahmoja. Kukaan ei kuitenkaan tarkasta referenssejäsi. Numero 2. Toiminimen perustaminen. 105 €. LinkedIn profiilititteli. Startup founder. Priceless. Ja numero 3. Urailloissa saa aina ilmaiset kännit ja jargonia. Muista tulla paikalle tyhjin vatsoin ja jätä kiilasormus himaan. Ja numero 4. Duunia etsiessä oikealoppuiset hakutittelit ovat aina manager, päällikkö, asiantuntija, specialist loppuisia titleita. Ja numero 5. Kun viimein olet taistellut tiesi läpi muiden kauppisnaamojen Boston Consulting Groupille tai McKinseylle, muista, valitse duunikaveriksi se sama vanha aasialainen, jo valmistunut tutkinto-opiskelija. Kuten sanottua, KY tarjoaa unohtumattomat vuodet niille, jotka vain uskaltavat lähteä mukaan. Illan viimeisenä vieraana meillä onkin KY:n puheenjohtaja, joka tulee esitelmäämään meille aiheesta vuosikertomus ja KY... Valitettavasti aika on lopussa, joten joudumme kuuntelemaan tuon tarinan joku toinen päivä. Mutta ei huolta, kirsikkana kakun päällä meillä on illan tähtiartisti, tuo kansoja kuohuttava rap-kollektiivi. Heidän uusi sinkkunsa on näinä päivinä tulossa kauppoihin myyntiin. Eli Intelligenssia, Saukki, Taikaleipää ja Business. Rock on! No niin, täällä taas. Mitäs leipää tossa olis? Monivilja, rukinen, taikaleipää. Intelligence. Joo. Entäs tossa? Oho. Tädä. Katse tänne, se on meikä taas tässä. En oo saastamoinen, mut silti salettiässä. Ja kohta tulee kuivipileisi käänne. Laitetaan setit liikkuun niinku ummetuslääke. Valot päälle, vielä 100% satsaa. Vuosia kuluu ja vatsaseen kun kasvaa. Taas sitä uutta tuuttaa, oh no. Nyt räpylöitä yhteen niinku Flea Fly Flow. Mintti Sprigi, taskuliina hohka, heitä kultaset tidit. Ota pädi esiin, jos otat testi. Dollari vihreet, niin valmistaudu siihen vappu iho vähän kesii. Kylastinen, iso kyy, Saukki taikaleipää. Taas edustamassa stadin kyltereitä. Skumppa, mainetta ja liikaa seteleitä. Bileet ei lähde käsistä, eipä. Kato dollarista, tulkaa kylään. Kupliva vikarist, helppo löytää. Business, kippis, vuodesta 1911. KY, kato dollarista, tulkaa kylään. Kupliva vikarist, helppo löytää. Business, kippis, kaikki ei pystys. KY, silinterit pääs, henkselit ja puvun takki. Nuhrunen yölakki ja KY taskumatti. Mitä tapahtuu? Joku kysyy varovasti, kun töölöstä kaikuu huuto Otaniemen asti. No Helsingin kylterit päissään, täällä ei ala väistämään pienissä häissäkään. Itse rakas maine, ei oo meille mitään kuraa, kun käyttää deitti seurannakin omaa peilikuvaa.
Oma pakujallu kädes praku, tikutaku, 1 tähden maku. Vähän takkunen aluks, kun lämpötila tasku sanoo jotain ruotsiksi ja laula. La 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 lama, aikanakin meno sama. Eilen meni lujaa, aamulla kita kiinni. Nyt litra vettä naamaa ja perän vitamiinit. Pilkuaika ajatus, miksi bileisi tuli. Koska raskaat työt vaatii raskaat huvit. Kato dollarist, tulkaa kylään. Kupliva pikarist, helppo löytää. Business, kippis, vuodesta 1911. KY, kato dollarist, tulkaa kylään. Kupliva pikarist, helppo löytää. Business, kippis, kaikki ei pystys. KY. Kaiken karvasten otusten kerho, kyllä siihen tottuu ennen kuin se loppuu. Kato sikari, Portail GT, maailman hieno porakatu 21B. 100 vuotta takana ja monta vielä tulossa. Turha kuvitellakaan, että tahtiin tulis muutosta. Aina olla nousussa kun Nykäsen tumut. Ja aina olla muodissa kun Tammisen puvut. Vihreä ja oranssi, kandeesis perehty. Ei oo mitään pelkoa, että tää tulis tyrehty. Etutöydäs kaikki hyvin, ei mitään pielestä. Setti tulee jatkuu vaikka otta niemen. Kato dollarist, tulkaa kylään. Kupliva pikarist, helppo löytää. Business, kippis, vuodesta 1911. KY, kato dollarist, tulkaa kylään. Kupliva pikarist, helppo löytää. Business, kippis, kaikki ei pystys. KY. Oli paha. Kipale. Se loppuu. Hyvä viljaa. Muista pureksia. Mites maistuu? Maisto oli hyvä. Mausteita. Kyllä, kiitos. Taikaleipä. KY. Mm-hmm.